Mille kerros meille, mitä me ollaan suunniteltu tehdä. No niin, Kepan kanssa ollaan suunniteltu, että voitaisiin vähän tuunailla Milla Räpylää seuraavaa reeniä varten. Ja katsotaan sit, mitäs Milla tykkää meidän ylläristä. Tarttunut vissiin täällä etelässä nuo pallot. Oi heli! Ketä tää takana on? Minä ei Kepa. Joo, kiinni paljon. Mille on kyllä tuo emmukerto takana, se ei säästänyt sitä yhden. Aloittakaa vaan tässä vaiheessa aikaa. No niin, Kepa, mites meidän ylläri onnistui? No meillä onnistui hyvin, millä ei osannut odottaa yhtään mitään. Meillä oli ainut ongelma, että piti rekrytoida toi Sami kuvaamaan, kun itse oltiin kanssa harjoituksessa mukana. Ja ei mitään, hyvin meni ja yllätys oli millään aika kova.